No niin, heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Salodokkarin kolmatta osaa. Tällä kertaa me ollaan suuntaamassa legendaariselle Suvisalon järjestelmälle Iltatorille, joka juhlii itse asiassa tänä vuonna 30-vuotissynttäreitä. Tarkoitus olisi ottaa selvää, että mikä ajaa ihmiset torille vuodesta toiseen, kerta toisensa jälkeen, joka torstai-ilta, kun Iltatorin aika koittaa. No niin, nyt pienestä virhearviosta huolimatta me jätettiin auto vähän turhan kauas, niin ollaan kuitenkin pikkuhiljaa päästy tähän torin huulille niin sanotusti. Ja meininki alkaa olla käsin kosketeltava. Lähdetään ottamaan selvää, että mikä on meininki. Meillä on vähän tämmönen ongelma, että meitä pelätään aika paljon tällä hetkellä. Kukaan ei oikein suostunut haastattelua, että ilmeisesti vähän jähmeitä on ihmiset, mutta katsotaan, että minkälaiseen liemeen tästä vielä joudutaan. Tässä voisi nyt semmoista pientä faktaa kertoa, että täältä Iltatoriltahan saa niin kuin käytännössä katsoen kaikkea, vaatteita, ruokaa. Niin kuin joku viisas joskus sanonut, että mitä täältä ei saa, ei ihminen tarvii. Sano, kun sul pyörii. Mitkäs on Iltatorin mietteet näin kauniina torstai-iltana? Ihan mukavat. Vähän kevätrullia tuli syömään. Mites käykö sä joka torstai Iltatorilla? Ei, tää on nyt toinen kerta. On niin helkkäristi duuni aina. Mites tulla, mikä sun mielestä olisi semmoinen, että mitä Iltatori voisi vielä parantaa entisestään? Esiintyi vaan enemmän ja kaikille niin kuin jotakin, että nuorille ja vanhoille ja kaiken ikäisille vähän enemmän noita esiintyi tänne. Et ei mua yhtään haittais, vaikka tänne joku hiphopparikin saatais. Löytyy Antero Leppänen niminen herrasmies, hyvää päivää. Herrasmiehestä en tiedä, mutta mies löytyy kuitenkin. No mies, anyways. No. Mä ymmärsin, että sä oot vähän tämmönen anti-Iltatori-ihminen, ymmärsinkö oikein? Ymmärsit aivan oikein, että tulin nimenomaan näitten muikkujen takia. Että... Aha, mikä siinä on ettei muuten sit tuu tänne Suvisalon Iltatorille lähettyä? Sit voi kysyä toisinpäin, että miksi tulisin, että et ilmeisesti tää musiikkitarjonta, eikö tää... Oikeesti mä oon ihmetellyt näin päin, että mikä saa 8000 ihmistä tulemaan tänne joka torstai, tai ei 8000 ihmistä tule joka torstai, mutta se, että tuhannet ihmiset tulee, niin mä oon ihmetellyt, mikä se on se, mikä saa, mä en ole löytänyt sitä. Eli voidaan tehdä johtopäätös, torihulina ei kiinnosta ihan kaikki. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja no, jos voi toivottaa hyvää Iltatorin jatkoa. Missä? Me ollaan saatu eräs ihminen huijattu haastatteluun. Hyvää iltaa. Iltaa. Mikä sun miehen nimi? Valtteri. Valtteri. Sä oot ilmeisesti kesätöissä tässä kojulla. Juu. Teillä on tuolla aika laajat valikoimat. Onko sille nopeasti pintapuolisesti esitellä, että mitä kaikkea teiltä löytyy tästä? No siinä on ihan... Sipuleja, porkkana ja perunaa ja kukka ja parsakaali ja sitten salaatti, kurkku, paprikaa, papui, kirsikka, tomaatteja, mansikkaa, herneitä, kurkkuja ja tomaatteja. Eli aika laajat valikoimat tuntuu olevan. Voiko sä kertoa meille, että minkälainen on torimyyjän normipäivä, että mitä siihen sisältyy, kun tullaan töihin? No, 6 aika herätys ja sitten tänne näin pistetään teltta kasaan ja sit siinä vaan myydään koko päivä ja joskus suurin piirtein 2 aikaa purataan ja lähdetään kotio. Onks teillä tälleen nyt, kun on torstai ja Iltatori, niin joudutko sit olemaan niinku aamu 6 ihan täällä Iltatorin loppuasti töissä? Ei, että tässä on sit niinku muit kesätyöntekijöitä, me ollaan niinku 2 vuoroset. Iltatorin kiertäminen on aika suuta kuivaavaa hommaa, pakko mennä hakemaan vähän juotsikkaa. Ja täällä on vain ainoastaan 3 torikahvilaa, mistä niitä saa. Mennään yhteen niistä. Hyvää iltaa. Minkälaista olla Iltatorilla? Mitkä on Iltatori-tunnelmat? No, saavuin juuri nyt äsken paikalle, että minä en ole vielä tutustunut tähän tunnelmaan, mutta katsotaan nyt sitten tässä illan mittaan, mitä tapahtuu. Joo, vahingossa satuin paikalle. Okei, kertokaa jompikumpi joku kaunis Iltatori-muisto. Ja kerran sellainen, kun Suomisen veljeksistä jompikumpi niin tuli ja halasi minua, niin se tuntui niin ihanalta. Kun minä olen sentään jo vanha ihminen ja he ovat nuoria poikia. Pitäisikö meidänkin sitten halata? Joo. No niin. Voi kiitoksia. Tän takia Iltatorilla kannattaa tulla pääsee halaamaan tämmösiä ihania ihmisiä. Joo. Halataanko mekin? Noin, kiitos. Jonotuksessa on tunnelmaa. Tässä saa jonottaa pari tuntia, että saa lasillisen limpskaa. Voidaan nyt havainnollistaa, että kuinka paljon ihmiset haluavat kahvia ja pullaa. Katsokaa tätä jonoa. Tuolla esiintyisi bändi, mutta
ihmiset jonottaa mieluummin. Ole Pekkaa pahempi. Osaatko sä kertoa jonkun hienon Iltatorin muisto sun elämästäsi? No ei, kyllä mitään. Kyllä tuolla junnuna on istuttu tuolla autoparkissa ja myyty kaiken näköisiä lätkäkortteja. Ei, mun ei ole mitään. Meniks kaupaksi? Aina, kaikki. No niin, nyt mun takanani aukeaa tämmönen legendaarinen NS-kirppispuoli, johon niinku yleensä aina pienet lapset tulee myymään omia tavaroita. Ja voin kertoa, että mua harmitti pienellä, kun mä en päässyt myymään Pokemon-kortteja sinne. On rätti, on kirja, on CD-levy, on DVD-elokuva. Kyllä täältä saa kaiken, mitä ihminen voi haluta. Sulla on tässä aika paljon tavaraa myynnissä. Mikä sai sut lähteä tänään myymään näitä tavaroita? No ihan vaan huvikseni lähdin, että tavaroista eroon pääsy on. Aha, okei. Okay. Näille ei ole enää sulle käyttöä? Ei ole enää. Eikä mun pikkusiskollekaan. Okei. Okay, onko sulla käynyt tässä näin vilkkaasti kauppa? Ihan hyvin on käynyt, mutta ei niin paljon kuin on halunnut saada. Niin. Okei, mutta on tässä vielä aikaa, niin varmaan kerkee jokunen asiakas tulemaan. Niin. Miten, käykö sä muuten sit niinku asiakkaana Iltatorilla, vaikka koko kesä ollut vaan myymässä? Myymässä on ollut eniten, joo. Iltatorilla kaikki on mahdollista, myöskin omasta terveydestä huolehtiminen. Tässä on nyt, mulle suoritetaan seuraavaksi rasvamittaus selviin, mikä tässä mun jumalaisessa vartalossani on rasvaprosentti. Päivää. Sitten vaan otetaan se 4-pistemittauksena tuosta sun hauiksesta, ojentajasta, yläselästä ja sitten tästä edestä vatsasta. Okei, mitä sä veikkaat, että mikä mulla on rasvaprosentti? Sulla on varmaan aika hyvä, eli mä veikkaan tommonen 16, 15. Okei, no mä veikkaan sit vaikka 14. Katsotaan kumpi on sun oikeeseen. Joo, kyllä sä olit lähempänä. Sulla on rasvaprosentti on noin 12, eli erinomainen. Te olette ilmeisesti asiakkaina tänään Iltatorilla, ymmärränkö oikein? Oikeastaan tultiin vaan vähän niin kuin katselemaan tänne näin, kuinka paljon porukkaa täällä on. Tuleeko teidän usein käyty Iltatorilla? Ei tule hirveän usein käyty. Ei oikeastaan. Okei, jos minkä takia te ette käy? Ei ole aikaa. Niin, ja vähän, täällä on vähän turhan paljon ihmisiä mummako. Terve. Terve. Mikäs sun nimesi? Sari. Ootko ihan salolaisia? En ole. Mistä päin oot tullut? Vantaalta. Aha, Vantaalta. Minkä takia tulit tänne Iltatorille tänä torstaina? No me tultiin oikeastaan viettää aikaa, katsoa torimeininkiä ja kuuntelevaa Halo Helsinki. Mitä mieltä saat tästä meiningistä täällä? Siis tää on tosi kiva. Paljon porukkaa ja kiva fiilis näköjään aika monella. Täällä on kaikkea. Kaikkea mitä mä tarviin täällä on. Salolaiset on Iltatori kansaa, tai totta kai jonkun tätä nyt on 30 vuotta järjestetty. Aurinko paistaa ja musat soi ja viirit heiluu. Et ei tämä nyt mun mielestä ihan hirveen huonokaan juttu ole. Aurinko laskee Salon kaupungin ylle ja kaupunki hiljenee ja Iltatori. Iltatori oli kaunis tapahtuma. Ehkä taas ensi torstaina menen sinne, kuka ties ostan litran herneitä tai kenties mansikoita. Mutta siitä olen varma, että Iltatorilla minut tullaan näkemään vielä monta kertaa. Iltatori, Salodokkari, rakkaus. Pistää poikki.